Jes, tämän päivän oppitunti käydään lävitse tälleen näin videon muodossa. Ja päivän aiheena on kappale 10, neutraloitumisreaktio. Mä oon täällä, uskokaa, mutta eikä mennä itse asiaan. Me ollaan aikaisemmin ihmetelty happoja ja emäksiä. Viimeksi me ollaan kirjoiteltu reaktioita, kun laitetaan happoa veteen. Saatiin selville, että sieltä tulee niitä oksoniumioneja. Jos me laitetaan emästä veteen, sinne syntyy niitä hydroksidioneja. Ja ne sitten voi aiheuttaa sitä pH-happamuutta tai että pH on kauhean korkea. Niin mitä nyt tehdään, niin nyt sitten me laitetaan happoja emästä samaan aikaan sinne nesteeseen. Tai siis sekoitetaan happoja emästä samaan aikaan. No, mitä siinä sitten tapahtuu? Tällainen yleinen nyrkkisääntö on, että kun meillä on happoa ja emästä syntyy suolaa ja vettä. Se suola, joka siellä syntyy, niin se on joko liuenneena tai kiinteänä muotona, mistä selvii. No, pitää mahdollista katsoa, muistaa viime kurssin asioita. Siellä oli joku mesta, jossa luki suolojen liukoisuuksista, niin täältä nyt voi tarkastaa, onko joku suola liukoinen vai ei veteen. Ja siellä syntyy tosissaan myös vettä. No, me katsotaan nyt vähän syvällisemmin sitä, että mistä nämä muodostuu, mitä siellä oikeasti tapahtuu molekyylitasolla, ja sitten sen lisäksi me opitaan kirjoittaa kaiken näköisiä neutraloitumisreaktioyhtälöitä. Okei, no tämä vesi, joka täällä näin on, mistä muodostuu? Se muodostuu siitä, että happohan muodostaa veden kanssa oksoniumioneja, tämä muodostaa hydroksidioneja, ja se on se oksoniumioni ja hydroksidioni, jotka muodostaa sen veden. Me nähdään toi kohta vähän tarkemmin, vähän paremmin. Ja nyt kun me kirjoitetaan neutraloitumisen reaktioita, jos meillä edes toinen näistä hapoista tai emäksistä on vahva, niin silloin käytetään normaalia reaktionuolta. Ja aika lailla yli 90% meidän tapauksista on sellaisia. Ja nyt sitten ihan pienenä esimerkkinä neutralointia. Neutraloidaan etaanihappoa natriumhydroksidilla. Mitä siinä tapahtuu? No, eka pitäisi osaa kirjoita etaanihapon kaava, se on CH3, COOH, ja sitten siellä on tuttu natriumhydroksidi. Okei, täällä on hydroksidiioni, täällä on happo ja sen protoni, tämä hydroksidiioni ja se hapon protoni, ne muodostaa sen veden sieltä. Eli kun saatat tämän palan tästä ja tämän protonin täältä, niin jäljelle jääneet ionit muodostaa sitten sen suolan. Täällä on siis nyt natriumioneja jäljellä, ja sitten on asetaattioneja jäljellä. Niitä pitää olla sellaisessa suhteessa, että se lopputuote on neutraali. Ja nyt tässä tilanteessa meni ihan yhden suhde yhteen. Natriumasetaatti on se tuote. Toi on vesiliukonen, mistä mä tiedän, no Mauli sanoo sen. Okei, ja tämä on se kokonaisreaktioyhtälö, mitä tapahtuu, kun neutraloidaan etaanihappoa natriumhydroksidilla. Mutta nyt sitten ruvetaan katsoa vähän tarkemmin, mitä siellä tapahtuu oikeasti, kun me neutraloidaan happoja emäksellä tai sitten toisinpäin. Kun meillä on jotain happoa, nyt tässä esimerkissä se on vetykloridia, omassa astiassaan, niin se protolysoituu siellä, suolahappo on vahva happo, se protolysoituu täysin, tulee ihan sikana oksoniumioneja. Kaikki suolahappomolekyylit reagoi. Ja natriumhydroksidi puolessaan omassa astiassa, sekin protolysoituu täysin, sieltä tulee hydroksidioneja. Niin kun nämä astiat sitten, näiden tuotteet yhdistetään, niin siellä sitten se neutraloituminen tapahtuu, eli nämä oksoniumionit reagoi hydroksidionien kanssa ja lähtee muodostumaan sitä vettä. Sinne ei muodostu tasapainotilaa, tää on vahva happo, tää on vahva emäs, käytetään ihan normaalia reaktionuolta. Mutta näin siis tapahtuu. Oksoniumionit reagoi hydroksidionien kanssa, happamuuden, emäksisyyden aiheuttajat noista alkuperäisistä aineista, ne reagoi siellä.
No jos me tarkastellaan sitten heikon hapon ja vahvan emäksen tapausta, eroako se jotenkin mikrotasolla tästä? No se neutraloitumisen reaktioyhtälö me jo kirjoitettiin. Etaanihappo, natriumhydroksidi, natriumasetaattia ja vettä. Edelleenkin siellä natriumhydroksidiastiassa on niitä hydroksidiioneja ja natriumioneja. Mutta sitten täällä heikon hapon astiassa on oksoniumioneja, etaanihappoa, asetaattioneja ja vettä. Siellä vallitsee reaktiotasapaino täällä etaanihapon astiassa. Me ollaan harjoitettu näiden kirjoittamista. Etaanihappo luovuttaa protonin vedelle, muodostuu tasapainotila, syntyy oksoniumioneja ja asetaattioneja. Tämä on tasapaino. No kun noin nyt yhdistetään nuo aineet tuolla, mitä siinä käy? Nämä hydroksidi-ionit rupeavat reagoimaan oksoniumionien kanssa, kuluttaen niitä, jolloin muodostuu vettä. Eli se hydroksidi-ioni tuolla kuluttaa oksoniumioneja, jolloin etaanihappo reagoi lisää veden kanssa, muodostuu lisää oksoniumioneja Le Chatelierin periaatteen mukaan. Ja se kuluttaa lopulta ton etaanihapon loppuun. Eli kun katsotaan tätä kokonaisuutta, ei ole tasapainoreaktio. Mutta ne oksoniumionit on lähtöisin tasapainoreaktiosta. Mutta neutraloitumisen reaktio itsessään ei ole tasapainoreaktio. Sitä siellä tapahtuu. Okei, no minkälaisia pulmia nyt sitten voi tulla vastaan? Nyt voi tulla vastaan sellaisia pulmia, että meillä on neutraloitumisen reaktio ja meidän pitää selvittää siitä jonkun tuntemattoman aineen konsentraatio tai ainemäärä. Niin katsotaan yksi esimerkki siihen liittyen. Nyt sitten voi laittaa paussille, että itse vähän aikaa pähkäilee ja sen jälkeen sitten katsoo loppuun. Olet kesähessuna UPM:llä sellun tuotannossa, töhöilet ja kaadat rikkihappoliuosta lattialle ja alat neutraloimaan sitä välittömästi natriumhydroksidiliuoksella. Rikkihappoliuoksen konsentraatio on 2 moolia per litra, 50 millilitraa kyseistä rikkihappoliuosta neutraloitiin natriumhydroksidilla, jonka konsentraatio on 1 moolia per litra. Kirjoita neutraloitumisen reaktioyhtälö. Laske kuinka monta millilitraa natriumhydroksidiliuosta tarvittiin neutraloimaan rikkihappoliuos. Okei, no alkuun toi neutraloitumisen reaktioyhtälö. Siellä on rikkihappoa, siellä on natriumhydroksidia, niiden kaavat täytyy osata kirjoittaa, muuten voi olla aika vaikea lähteä liikenteeseen. Muistetaan se, että hetkinen, kun meillä on happoa, kun meillä on emästä, niin silloinhan sieltä tulee suolaa ja vettä. No onko se suola nyt vesiliukosta vai kiinteetä, niin se riippuu sitten siitä tilanteesta. Ja tässä näin täytyy nyt huomata se, että rikkihappo on kaksiarvoinen happo. H2SO4, se kykenee luovuttaa 2 protonia sieltä. Eli jokaista tällaista kohden me tarvitaan 2 emäsmolekyyliä. Eli kun tämä luovuttaa 2 protonia, niin tämän pitää neutraloida 2 protonia, näitä tarvitaan 2. Sinne muodostuu vettä, kun ne protonit reagoi hydroksidionien kanssa. Ja se, mitä sinne jää jäljelle, niin se on ne ionipalaset, mitä tänne jää. Natriumhydroksidista jää natriumioneja, eli siitä tulee tämä Na-osa. SO4, sen varaus on 2-, koska se on sulfaatti-ioni. No nyt sitten meillä on se tasapainotettu reaktioyhtälö kirjoitettu sille neutraloitumiselle. Nyt me voidaan alkaa laskea tuota B-kohtaa. Laske kuinka monta millilitraa natriumhydroksidiliuosta tarvittiin neutraloimaan rikkihappoliuos. Kirjoitetaan kaikki lähtöarvot ylös. Silloin vähän ehkä hahmottuu jo mitä tapahtuu. Me tiedetään, että sitä rikkihappoa kaatui 50 millilitraa. Me tiedetään, että sen konsentraatio on 2 moolia per litra. Me tiedetään, että sen neutraloinnissa käytettävä natriumhydroksidikonsentraatio on 1 moolia per litra. Ja mitäs meitä kysyttiin? Laske kuinka monta millilitraa natriumhydroksidiliuosta tarvittiin neutraloimaan rikkihappoliuos. Jotta me saadaan selville tämän natriumhydroksidin tilavuus,
meidän pitäisi saada selville eka, mikä on sen ainemäärä, joka reagoi tuon rikkihapon kanssa. Ja sitä varten meidän pitää tuijottaa noita reaktioyhtälön kertoimia ja nähdä sieltä, että kuinka monta natriumhydroksidimolekyyliä tarvitaan aina neutraloimaan yksi rikkihappomolekyyli. No, me tuossa se käytiin jo lävitte, mutta me tarvitaan aina 2 sellaista. Eli noista reaktioyhtälön kertomista nähdään, että se määrä natriumhydroksidia, jota tarvitaan, on aina 2 kertaa se määrä, mitä meillä on rikkihappoa. Aina 2-kertainen määrä. No rikkihapon ainemäärä voidaan laskea konsentraation kaavalla. C on N per V. Sieltä kun ratkaistaan ainemäärä N, saadaan, että ainemäärän konsentraatio kertaa tilavuus. Ja kun me sitten sijoitetaan tuohon paikalle, se me saadaan 2 kertaa rikkihapon konsentraatio kertaa rikkihapon tilavuus, eli 2 kertaa 2 kertaa 0,05. Sitten tulee lopulta 0,20 moolia. Eli toi on nyt se ainemäärä, mitä natriumhydroksidia pitää olla, jotta kaikki se rikkihappo saadaan neutraloitua. No nyt sitten me tiedetään natriumhydroksidin ainemäärä, me tiedetään mikä on se konsentraatio, me voidaan lähteä ratkaisemaan sen tilavuutta. Ja siinä tarvitaan taas konsentraation kaavaa. C on N per V, V on tilavuus, se pitäisi ratkaista sieltä. Kerrotaan V:llä, jaetaan C:llä, saadaan, että V on N per C, ja kun sinne sitten laitetaan noin natriumhydroksidin tiedot, saadaan 0,2 moolia jaettuna 1 moolilla per litra, eli 0,2 litraa, eli 200 millilitraa. Joku ehkä olisi voinut nähdä, että hetkinen. Jos rikkihappo on 50 millilitraa, ja aina tarvitaan 2-kertainen määrä nauhia, ja se rikkihappokonsentraatio oli 2-kertainen, niin voisiko sen tarvittavan emäksen määrä olla 2 kertaa 2 kertaa toi? No niinhän se on. Okei, nyt sitten mennään vähän monimutkaisempiin juttuihin. Eli kun neutraloidaan vahvaa happoa vahvaa emäksellä, se neutralointi onnistuu siinä mieli hyvin, että se tulos on neutraali. Mutta jos me lähdetään neutraloimaan heikkoa happoa tai heikkoa emästä, niin siinä voikin käydä niin, että vaikka kaikki ne lähtöainehappo- tai emäsmolekyylit on kulunut loppuun, silti se tuote, se loppuseos siellä on emäksinen tai hapan. Okei, katsotaan esimerkin kautta. Meillä on taas tämä etaanihappo täällä. Reagoi natriumhydroksidin kanssa, muodostuu natriumasetaatti ja tulee vettä. Tämä on vahva emäs, tämä on heikko happo. Ne reagoi. No, kun se reaktio on tapahtunut loppuun, mitä meillä on siellä lopuksi? No meillä on natriumioneja, meillä on asetaatti-ioneja ja sen jälkeen meillä on vettä. Mutta asetaatti-ioni, niin tällä on itse asiassa emäsluonnetta. Jos me mennään maoliin ja kurkataan, että mikä on ton vesselin emäsvakio, niin se on 5,7 kertaa 10 potenssia miinus 10. Löytyy emäsvakio, toi käyttäytyy kuin emäs. Ja toi saa aikaan sen, että se lopputulos, vaikka ne alkuperäiset hapot emäkset on reagoinut, se suola, joka muodostuu sinne, protolysoituu, ja se muodostaa sinne tasapainotilan. Se asetaatti-ioni, joka sinne syntyi tuotteena, alkuperäisessä neutraloinnissa, se protolysoituu, sinne muodostuu etaanihappoa ja hydroksidi-ioneja. Eli vaikka me neutraloitiin erittäin taidokkaasti toi etaanihappo natriumhydroksidilla, se pH ei ole neutraali, vaan se pH on emäksinen, koska yksi niistä reaktiotuotteista protolysoituu ja muodostuu hydroksidi-ioneja. Se, mitä sun täytyy nyt osata, on se, että kun se suola muodostuu sinne, sen avulla pitää osata päätellä se, onko se lopputulos
hapanta, neutraalia vai emäksistä. Ja siihen voi käyttää maolia apuna, kun on ihan pulassa, miten se homma menee. On sellaisia muistisääntöjä, että jos sulla neutraloidaan heikkoa happoa vahvalla emäksellä, no sinne syntyy sen heikon hapon vastinemästä, joka aiheuttaa sen, että se liuos on emäksinen. Jos sulla on heikkoa emästä, jota neutraloidaan vahvalla hapolla, niin se vastihappo, joka tästä muodostuu, on hapan, joka aiheuttaa sen, että sitä vesiliuoksesta tulee hapan. Katsotaan pari esimerkkiä. Katsotaan kohdat 1 ja 2. Onko suolaliuos hapan emäksinen vai neutraali? Ota pieni happi itsellesi ja koita itse ratkaista ensin. Ja maalia kannattaa käyttää. Okei, kalsiumsulfaatti. Onko ton vesiliuos hapan emäksinen vai neutraali? Tämä voisi muodostua jossain neutralointireaktiossa. No, fun fact. Ensimmäisen ja toisen pääryhmän metallit, eli natrium, magnesium, kalsium, niin ne ei omaa happoemäsluonnetta, eli ne ei vaikuta siihen happamuuteen, eikä emäksisyyteen. Tarviiko tuollaista tietää? No ei ehkä välttämättä, sillä kun sä meet katsoa tätä maalin happovakiotaulukkoa, jos ei sieltä nyt löydy kalsiumionia, jos ei se löydy emäsvakioiden puolella, niin kyllä sä pystyt aika turvallisesti sanoa, että ei sillä ole mitään happoemäsluonnetta. No toi sulfaatti-ioni, se tuli tuolla aikaisemminkin esimerkissä jo vastaan. Jos me mennään katsomaan maolista sulfaattionin emäsvakiota, niin mulla nyt se on 9,2 kertaa 10 potenssiin miinus 13. Maolissa on vähän päivitetympi arvo. 9,8 kertaa 10 potenssiin miinus 13 emäsvakioiden puolella. Sulfaattioni on emäs ja se on vahvempi emäs kuin vesi, koska vesihän myös muodosti niitä oksenyymi-ioneja ja hydroksidi-ioneja. Niin nyt me voidaan todeta, että tämä liuos on emäksinen. Mä sitä äsken sanonut, nyt alleviivattuna sanon sen, eli jotta se vastinhappo, joka siellä on, jotta se saa sen liuoksen happomaksi tai emäksiseksi, sen emäsvakion ja happovakion, emäs tai happovakion pitää olla suurempi kuin sen veden vastaava emäsvakio tai happovakio. Sen takia me tehdään tämä tarkastelu täällä. Toi kohta 2, natriumkloridi. Natriumioni on ekan pääryhmän metallioni. Ei vaikuta, ei kiinnosta. No entä kloridioni? No me voitaisiin koittaa katsoa sitä kloridionia tuolta maolista. Kloridioni löytyy maolista emäsvakioiden puolella, mutta se on niin pieni, että sille on annettu arvoa. Se löytyy veden alapuolelta, eli periaatteessa kloridionilla on emäsluonnetta, mutta se on niin heikko emäs, että vesikin on vahvempi emäs. Niin silloin me ei sanota, että tämä liuos on emäksinen, vaan me todetaan, että se on neutraali. Mites, saitko kohdan 3 oikein? No nyt sitten katsotaan vähän monimutkaisempi lasku, joka liittyy näihin heikkoihin happoihin, heikkoihin emäksiin. Ja no, tällaisia vastaavaisia laskuja alkaa tulee enemmän ja enemmän. Ammoniumkloridia liuotetaan 12,2 grammaan, liuotetaan 12,2 grammaa 100 ml vettä. Laske liuoksen pH 2 desimaalin tarkkuudella. pH:ta kysytään. No, eka pitäisi tajuta, mitä ihmettä on toi ammoniumkloridi. No sehän on ammonium-ioneja ja kloridi-ioneja. Äsken me nähtiin, että kloridionit ei vaikuta pH:hon, mutta ammoniumionit kyllä vaikuttaa. Niillähän on happovakio. Jos me kaivetaan maoli esille, sieltä löytyy toi ammoniumioni, sille löytyy happovakion arvo Ka, joka on suurempi kuin veden happovakion arvo. Eli mitä siellä tapahtuu,
niin tämä ammonium-ioni lähtee reagoimaan happona sen veden kanssa, jolloin se vesiliuos tulee olemaan hapan. No, hahmotellaan nyt vähän vielä tätä probleemaa kirjoittamalla nuo tunnetut suureet ylös. Meillä on alussa 12,2 grammaa ammoniumkloridia. Se liuotettiin 100 millilitraan. Me löydetään ammonium-ionille happovakion arvo. Siellä vallitsee tasapaino. Check. No, se on se tasapaino, joka muodostuu, kun ammoniumioni reagoi veden kanssa. Sitä kloridionia ei tarvinnut tarkastella, koska ei se vaikuta pH-hon. Mutta ammoniumioni vaikuttaa. Ammoniumioni plus vesi tulee ammoniakkia ja oksoniumioneja. Happo luovuttaa protonin vedelle ja siitä muodostuu nämä. Okei, no me ollaan aikaisemmin laskettu tällaisia tehtäviä, joissa meillä on happoja, emäksiä ja tasapainoreaktioita, niin meillä on jokin tunnettu määrä alussa tätä ammoniumionia. Sitten se reaktio lähtee käyntiin, tämä tasapainoreaktio, muodostuu ammoniakkia, muodostuu oksoniumioneja ja näiden ammoniumionien määrä vähenee. Jotta me voidaan edetä siihen kivaan taulukkovaiheeseen, meidän eka pitää laskea noiden ammoniumionien ainemäärä ja sitten siitä se alkukonsentraatio. No ammoniumionien ainemäärä on ammoniumkloridin ainemäärä, koska se on se niiden lähde, 1:1. Me voidaan laskea se ammoniumkloridin ainemäärä ihan massa per moolimassalla, eli 12,2 grammaa jaettuna ammoniumkloridin moolimassalla. Ja sieltä tulee 0,228 ja niin edelleen moolia. Noin monta moolia meillä on nyt ammoniumioneja 100 millilitran astiassa, eli se konsentraatio C on ainemäärä jaettuna tilavuudella, eli 0,228 ja niin edelleen moolia jaettuna 0,1 litralla tulee 2,28 moolia per litra. Tämä on nyt se alkukonsentraatio ammoniumioneja siellä. Kun me liuotetaan se kiinteä aine sinne nesteeseen. Eli meillä on alussa ammoniumioneja tämän konsentraation verran. Ja alussa muita aineita, jotka meitä kiinnostaa, ei siellä ole yhtään. Nyt me voidaan muodostaa se kiva taulukko. Ammoniumioneja ton verran, ammoniakkia, oksoniumioneja ei yhtään. Me tiedetään, mikä on tasapainovakion arvo. Tämä reaktio lähtee etenemään. Ammoniumionien määrä vähenee x moolia per litra. Ja koska täällä näiden kertoimet on 1111, niin tänne muodostuu x moolia per litra ammoniakkia ja x moolia per litra oksoniumioneja. Jolloin tasapainotilassa sitten vallitsee seuraavan näköiset konsentraatiot. Me saadaan tuo X selville, kun me kirjoitetaan tasapainovakion lauseke tolle tasapainolle. Ja nyt tehdään se on heikon hapon happovakion tasapainolauseke. Eli tänne osoittajaan tuli tuotteiden konsentraatioiden tulo. Ja nimittäin tuli lähtöaineen konsentraatio. Kun me sijoitetaan tuonne kaikki paikalle, mitä me tiedetään. Happovakion arvo, toi alkukonsentraatio, x, niin nyt me voidaan ratkaista tuota x laskimella. Ei tarvitse käsin pyöritellä. Sitten tulee miinus jotakin ja plus jotakin. Se miinus ei käy vastaukseksi, koska konsentraatio harvemmin on negatiivinen, joten toi x on 0,00036 moolia per litra käy vastaukseksi. Mä itse huomaan nyt, että mulla on laskimessa ehkä vähän liian pieni tarkkuus. Voisiko tuolla joku 3, 5, 7 ja niin edelleen. En tiedä, kannattaa pitää ehkä enemmän desimaaleja laskimessa. Mutta toi on nyt siis se x, joka oli oksoniumionien konsentraatio. Miten tässä kysyttiin? Laske liuoksen pH. Aivan.
Eli nyt kun me ratkaistaan sitä pH:ta, me otetaan -10-kantainen logaritmi tuosta oksoniumionien konsentraatiosta ja saadaan lopulta noin 4,44. Näin. Pahimmillaan nyt nämä laskut, mitä voi tulla vastaan, on sellaisia, että heikkoa happoa tai heikkoa emästä neutraloidaan, ja sinne muodostuva kama onkin sellaista, että se saa aikaan, että se liuos on hapan tai emäksin ja pitää lähteä tekemään tasapainotarkistelua. Nyt sitten vielä varoituksen sana. Jos te tarkastelette sellaisia neutraloitumisreaktioita, jossa emäksessä ei ole hydroksidi-ioneja kiinni, niin silloin siihen reaktioyhtälöön, jonka te kirjoitatte neutraloitumiselle, ei merkata vesimolekyyliä näkyviin. Esimerkiksi ammoniakki plus typpihappo, niin täällä ei ole hydroksidi-ionia kiinni, me ei muodosteta erikseen sitä vesimolekyyliä. Mitä tapahtuu? Happo luovuttaa protonin ammoniakille, tänne muodostuu ammoniumioni, tänne muodostuu nitraattioni, ne vetää toisia puoleensa ja muodostaa ammoniumnitraattia. Eli muistakaa, vesimolekyyli muodostuu vain, jos siellä on emäksessä niitä hydroksidioneja kiinni. Nyt sitten ei muuta kuin tekemään tehtäviä ja vetoja.